perhanan Dark Soulsikon mielessä. Aatelin mä tapaan näitä vihuja, niin saa hyvät sielut varmaan näistä, kun tappaa paljon hyviä vihuja. Mitä nyt tapahtuu? No mitä paskaa? Eihän siinä ollut mitään! Mihin mä osuin? Good job. Very nice. Everyone go second. Guys, go push together key fast. Listen kill to me, listen to B, me. And go listen B. To start up, listen to me. I smoke fast the song. Kill B and go fast kill oh, mid did and you go mute B. Me? Listen to me! I not mute you. Why I mute you? I not mute you. So listen to me, go second mid, okay? You push to the middle, I smoke the long from the B, okay? And you push to the short and you go to the side, okay? Second mid, middle, short and side A. I smoke and handle the B. Everyone goes to second mid, okay? Mutta eikö sulla ole jamppa, ketä syyttää kaikesta? Second mid? You understand the second mid? Maybe father he city all time push me. Okay, just go everyone to listen to me. Man, listen to me. Listen, just follow the yellow. One minute. Follow the yellow. Just follow the yellow. Okay. Go first. Kill together mid. Kill mid. No. Go second middle. You know what is fucking second middle? I'm not second mid. He all time push middle. Go to get the kill. Did me. You all know vodka, my friend? Oh, fuck. Vodka, did you know vodka? Tää muitakin alkaa ryppää yes, näin perhana. Yeah, so drink it! I now drink vodka. Thanks. On se helppoa kossa. That sounds too easy. Alla jo yks. Perissä yks. Para. Kuole paska, kuole! Nice. Kohta 8 vuotta ja 2 kuukautta, ei mä tippaa alkoholi aika hyvin. Se on aika pitkä aika. Päästyä siinä vaan rahaa ja maksaa ja kaikki mahdollista. Mitä?! Semmonen vihu. Ei vittu, pääsin väärään suuntaan. Siinä on ilmanen maa. Hyppäs kauemmas. Siis se piikkaile. Ajaa sen. Bro. Onnistuukohan tää? Mela! Ai. Pitäisikö mun nukku? Mela! Oho. Oho, melat. Herranen aika monta melaa.
Oi. Onks täs mora? Ei se tee damaa... Ei kun tekee! Ei luvaa testaa sun selkää sille, tekeeköhän tää damaake. Teet muuten 30 damaake. Se on muuten... Tyylikästä, meikä on näin paljon tukkaa, niin mikä mulla on tää pöydällä? Ei tipahtanu näppikselle head and shoulders. Voi luki mä sano. Tipahti vaan näppikselle. Oi voi voi. Tai se yhden ohi pistää tossa välissä. Kerää itteeni. Kuka on jäänyt midi? Vissi mä menen shortin. Sorry. Sä oot Diablo mulukku jätkä. Mä vaan kattelen maahan ja luen chattiin, niin siinä on nubi. Hello. Menkää töi. Kiitos. Ai, mä oon niin. Ai. Yes. Ne halus mennä töihin, kun oli hili. No nyt se suuttu! Mitä? Uppo? Jätkä uppoo sinne reikään. Puhuvan kissan kovenantti. Onks se kissa? Ei, nainen se on. Jätkät on taas ihan sekas. Tossa on kissa tossa pöytä. Mä voin koko ajan puhua jollekin tuo reiä. Ai. Siinä oli kissa siinä pöydällä. Ai voi. Älä, ei, apua, sos, mene pois. Mistä? Mikä? Ruumis? Ei! Mitä? Paras tippuhuja Foxeriin. Mut sä oot kyllä aina humalassa, et sä... Tänne mun piti mennäkin. Mitä tää tapahtuu?
Nice, good job, Arlovat. Kuole! Minä, Graffi, minä! Voi tonkke! Maa, mitä? Ja sitten Graffi vie mun varman maali. Perhanan Graffi. Ei Graffi ihan niinku kukaan meistä muutenkaan pärjää siinä pelissä tai ketään kiinnostaa se peli muutenkaan. Paitsi Taviitsi. Ei mitä? Ja hauntaat. Niin. Ja sit mä hauk... Tattiin maahossa siellä. Voi vittu, mitä te ootte näin peskiä? Miksi se meni niin? Sit sä kuulostat tai... Siis onks se nauhoittanut mun puhetta tai jotain, kun kuulosti just niinku samalta? Kun mä oon opetoinu imitointi. Aa, okei. Opetoinu. Mitä? Mä en saanut siitä edes maalia. Kato tätä. Kato, kun se vihu vetää tuohon. Mä enkä vetää ohi. Mitä se maali? Just hyvä. Älä heitä mitään. Mitä? Vetää midi. Kova, vetää midi yhden. Varokaa mutkaa. Mä oon mutka. Miks tää ottaa screenshotteja, perhanan kalia? Au! Mutka yks. Miks tää ottaa screenshotteja? Aha. Tää ottaa screenshotteita mun näppis koko ajan. Suora heikko. 5-6 tehty. Oi perhana vihu pelasti mut. Joo, se oli hyvä, kun eka 20 tyyli makso Lahesta Ouluun ja sitten 20 siitä Oulusta, kun paristaakilla saa sinne itääpäin. Ei nyt ihan mennyt tasan. Siinä mä jäin bussista vielä liian aikaisin ja iskä joutui hakemaan jostain tienposkesta. Hyvin meni. Ja tietenkin, kun on niinku tämmönen suomalainen mies, niin ei voi myöntää virhettä, kun mä vielä sanoin siinä, kun mä menin bussiin, että niin, että mä jään niinku tossa X-ristauksessa pois. Ja siinä mä painoin bussin nappia, kun mä luulin kattovani, että ne pysäkit menee silleen. Ja siinä mä katsoin, että joo, bussi pysähtyi niinku ihan liian aikaisin. Sitten se kuski kysyy multa vielä, niin olihan tää se, mihin sä halusit. Mulla olisi ollut vielä mahdollisuus sanoa siinä, että ei, kun anteeksi, jäin niinku, tää on yksi pysäkki liian aikaisin tyyli, että mennään seuraavaan. Mutta ei, kun suomalainen mies kun on, niin mä sanoin, jotain just se, mihin mun piti jäädä. Joo, kiitos. Ja iskä tulee sitten hakemaan mutta autolla jostain hevon kuusesta. Rip. Tuodet vii. Ketä on? Pittu helppo peli! Tänne se aarko, vittu! Pitikö se huutaa in-gamea toi? Huusinko mä vittu in-gamea? Sä huusit se in-gamea! Ai nyt vepän. Liian herkkä nappi, vittu. Oi. Mä en naura siellä, vittu. Kertankin ku onni. Ennen. Oho! Mä luin chattiä! Oi. Hei, noni. Onks sä reiska, että uutomerkki HL? Nulle perhana morjesta. Mitä miehelle perhanan lähä?
Tää jännekse. Mitä? Aha. No, se oli rip tossa kohtaa meni 1 000 000 helaa 2 kusikäärmeeseen. Ei varmaan tinkki kyllä tää jää ensi striimiin ja tällä pääsy varmaan. En mä enää, mä en tipu enää kertaakaan sinne. Se ei hypänny! Se ei hypänny! Vähän mä oon hyvä tuolla aukilla.